tapasin sen pienemmän myöhemmin. Mentiin melkein naimisiin. Miksi ne menneet? Nätti likka. Hiljainen tosin. Hukkasin puhelinnumeron. Se kieltämättä vähän haittaa. Saat kelvata, vaikka näytätkin heiveröiseltä. En tiedä edes nimeäsi. Kerron ensi kerralla. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants. Des unis.